Tervetuloa Timo Hännikäisen haastatteluun nyt ennen Ukkosta-kirjan julkistamistilaisuudessa. Voisin lainata tähän alkuun meidän yhteisen ystävän Tomi Antilan, tämmöisen suomalaisen, kuka asuu Ecuadorissa ja tekee Timon kanssa Kirjarovio-podcastia. Niin hän oli kirjoittanut Facebookiin arvion tästä Timon uudesta esseekokoelmasta. Lainaan sitä suoraan. Kirja on vaikuttava kokoelma esseitä, joissa yhdistyy kirjallinen terävyys, filosofinen syvyys ja kulttuurikriittinen ote. Kokoelman keskiössä ovat yhteiskunnan henkinen tila, yksilön kamppailu niin sisäisten kuin ulkoisten myrskyjen kanssa sekä laajemmat kulttuuriset muutokset, joita kirjailija analysoi tinkimättömän armottomasti ja samalla henkilökohtaisesta perspektiivistä. Kuulostaako oikealta? Kuulostaa, ja se on tietysti hyvin imartelevaa melkein vaivaannuttavuuteen saakka. Mutta aika pitkälti asia on juuri noin. Ja toi kirjahan syntyi niin kuin, siinä on yleensä, kun mä teen kirjaa, niin mä en oikeastaan koskaan käytä siihen puolta vuotta kauempaa. Mutta tossa on mukana sellaisia osioita, jotka on kirjoitettu hyvinkin kauan sitten ja hyvinkin pitkällä aikavälillä. Vaikka mä tämänkin kirjan sitten loppujen lopuksi niin sen aktiivisen kirjoitustyön tein semmoisen niin 6-9 kuukauden ajanjaksolla. Ja se enemmän tai vähemmän kuvaa oikeastaan niin kuin semmoisia kuluneen 5 vuoden kehityskulkuja. Aivan. Ja se kirjahan alkaa Torakan valtakunta nimisellä esseellä. Se on brutaali kuvaus masennuksen psykologiasta ja sen vaikutuksesta ihmismieleen ryyditettynä henkilökohtaisella anekdooteilla. Luen kirjan ensimmäisen kappaleen. On vaikea kuvata kaiken läpäisevää ja kaiken sisänsä käärivää alakuloa, tai oikeastaan parempi sana on ankeus. Alakulossa voi rypyä hyvinkin miellyttävästi, mutta ankeus estää mielihyvän. Alakulo eli melankolia on jonkin menetetyn kaipuuta ja sellaisena elämänvoiman merkki, vaikka se katsookin taaksepäin. Ankeus taas sikiää tunteesta, että hyvät asiat katoavat maailmasta, eikä niiden tilalle ole tulossa mitään. Sen valtaan joutunut istuu sellissä, jonka tympeä loisteputki valaistus ei vaihdu. Hän ei ole aivan perillä tuomionsa syystä, mutta uskoo joka tapauksessa ansainneensa sen. Odotettavissa on vain pyövelin saapuminen jonakin tuntemattomana hetkenä, ja se herättää kauhua, vaikka tarkoittaakin vapautusta. Tosiaan se alkaa tällaisella niin kuin depression kuvauksella, jossa on niin kuin, siinä on niin kuin henkilökohtaista materiaalia mukana ja sitten siinä on tällaista yleisempää pohdintaa aiheesta, että masennushan on semmoinen kansantauti Suomessakin, että mä en muista, onko se niin kuin 500 000 suomalaista suunnilleen syö masennuslääkitystä, ja sitten sitä, että kuinka moni sitä oikeasti sairastaa, niin sitähän ei tiedä kukaan. Ja tämä varmasti pätee kaikkiin teollisuusmaihin enemmän tai vähemmän. Ja toi niin depressio-ilmiönä on kiinnostanut mua todella kauan. Siis mulla on sit henkilökohtaista kokemusta siis sillä tapaa, että mä oon sairastanut sitä itse. Ja se on omalla kohdalla varmaan niin kuin jopa kroonistunut, että se tulee aina ajoittain joko voimakkaampana tai laimeampana. Mutta niin kuin se on niin kuin ilmiönä sellainen, mikä on ruvennut kiinnostamaan. Varmasti tietysti näiden henkilökohtaisten kokemusten myötä alkujaan. Ja mä joskus törmäsin semmoiseen käsitteeseen kuin depressiivinen realismi, jota on kirjallisuuden tutkijat on yhdistäneet noihin Michel Houellebecqin romaaneihin. Eli sillä tarkoitetaan oikeastaan semmoista niin kuin masentuneen ihmisen selvänäköisyyttä, semmoista
ajatusta, että depressiivinen ihminen näkee oikeastaan, tai oikeastaan masennus on tila, jossa asiat nähdään ikään kuin liian selvänäköisesti, ilman sellaisia itsepetoksen tasoja, jotka on välttämättömiä semmoiselle normaalille onnellisuudelle tai hyvän tuulisuudelle. Ja on tehty tällaisia tutkimuksia, missä on arvioitu ihmisten käsitystä siitä, että kuinka paljon he pystyvät vaikuttamaan ympärillään oleviin asioihin ylipäätään ja elämänsä kulkuun ja näin. Ja tällaisissa tutkimuksissa on syntynyt käsite nimeltä kontrollin illuusio. Ja se tarkoittaa sitä, että ihminen noin pääsääntöisesti kokee kykynsä vaikuttaa asioihin epärealistisen suureksi. Että hän pystyy oikeasti hallitsemaan elämäänsä ja vaikuttamaan maailmaan ja näin. Mutta on sitten yksi koehenkilöiden ryhmä, joka ei tästä kärsi, ja se on nimenomaan masennusta sairastavat. Ja se on todettu näin, että he on tavallaan niin kuin, he arvioi sen vaikutuskykynsä sellaiseksi, mitä se objektiivisesti arvioituna on, eli suunnilleen olemattomaksi. Aivan, eli siitä häipyy kaikki tämmöinen normaaliusharha ja muut vastaavat, mitä ihmisen niin kuin psyykkeessä ilmeisesti on olemassa sen takia, että ylipäätään ihmiset pystyy menemään läpi kaikennäköisistä kärsimyksistä tulematta hulluksi. Koska sitten ehkä jos siinä on se laserin tarkka selvänäköisyys siitä, että tietää kaikki mahdolliset epäonnistumisen sudenkuopat ja mahdolliset tavat vaikka kuolla yllättäen, vaikka niin kuin sulla kirjassa sanottiin, että joku parantaa terveyttään vaikka lenkillä, niin lenkillä voi kompastua ja lyödä päänsä tai kuolla. Tai jäädä auton alle, mitä tahansa. Niin, mitä voi. Eli näin ollen voidaan ehkä väittää, että ihminen ei pysty kestämään todellisuutta liian isoina annoksina kerrallaan. Siis tämä on ehdottomasti totta, ja mitä suurempiin ja laajempiin elämän ja kuoleman kysymyksiin me mennään, niin sitä enemmän toi pitää paikkansa. Että kun me nyt katsotaan tätä maailmantilannetta tällä hetkellä, meistä varmasti tuntuu, jos me niin kuin yhtään ollaan realistisia, niin että me ollaan jonkinlaisia tällaisia niin kuin antiikin maailman ihmiset, semmoisia jumalten pelinappuloita, että meidän kohtalo riippuu siitä, että mitä nämä jumalat nyt heittää noppaa keskenään, ja että me ei todellakaan pystytä vaikuttamaan siihen esimerkiksi, että niin kuin lähteekö tässä käyntiin vaikka nyt suurvaltojen välinen ydinsota, ja sitten jos se lähtee, peli on käytännössä pelattu puolessa tunnissa. Aivan. Koko sivilisaation kohtalo, kaikkien meidän elämä. Tällaisia juttuja. Ja oikeasti nämä asiat on sellaisia, että se, että me yleensä pystytään pysymään elossa, niin se vaatii sitä, että me ei hirveän liian paljon mietitä tommosia. Aivan. Norjalaisella eksistentiaalisella filosofilla Peter Wessel-Saffellahan oli tämmöisiä eksistentiaalisia kysymyksiä ja uhkia vastaan 5 tämmöistä selviytymismekanismia, coping mechanism. Eli siis yksi niistä oli esimerkiksi ankkuroituminen, että ankkuroituu vaikka johonkin uskontoon tai johonkin tiettyyn tämmöiseen valmiiseen pakettiin, joka pitää kasassa. Ja yksi oli tietysti tämmöinen klassinen pään työntäminen hiekkaan, strutsi, tyyppinen efekti. Ja viimeisenä ehkä parhaimpana oli tämä sublimaatio. Eli tämmöinen, että tavallaan ylevöitetään se kärsimys ja kaikki nämä jutut ehkä jonkun taiteen tai jonkun filosofian kautta, ehkä stoalaisen näkökulman kautta. Ja mä uskon, että sikäli kun tavallaan pääsee siitä nykyihmisen ongelmasta, että kokee, että ei voi vaikuttaa omaan kohtaloon, on jonkun byrokraattisten voimien pelinappula jossain kauppamaisessa painajaisessa pahimmillaan, niin ehkä vastalääke on semmoinen, että on jotain ikään kuin agentuuria, että pystyy itse tekemään asialle jotain. Ja mä uskon, että ihmiset, mitkä elää vaikka maalla, niin ei välttämättä, tietysti poikkeuksikin varmaan on läheskään niin masentuneita kuin vaikka suurkaupungissa elävät ihmiset. Ja jos Suomessa se luku on noin iso ja ympäri maailman, niin kyllähän se nyt jostain kertoo. Ja usein se ongelma on se, että ei ymmärretä sitä,
että tavallaan se ympäristö on täysin epäterve ihmisen niin kuin biologialle ja psyykkeelle, psyyken syvärakenteille, ja se tuottaa itsessään tätä masennusta, jota sitten ajatellaan, että se on tämmöinen niin kuin jonkinnäköinen yksilötason ongelma, kun se on oikeasti systeeminen ongelma. Joo, kyllä. Kyllä. Sä kirjoitit siinä kirjassaan noista masennuslääkkeistä, että nehän ei juurikaan edes toimi. Ehkäpä auttaa jonkin tyyppiseen masennukseen ja ahdistukseen, mutta siinä suuri osa saattaa olla sitä placebo-efektiä, että tavallaan on joku poispääsy, mutta se ei edelläkään poista sitä juuriongelmaa, mikä on se täysin vääränlainen ympäristö. Joo, siis tämähän on ihan valtavirtaista ajattelua nykylääketieteessä, että 90-luvullahan ajateltiin, että niin kuin nämä uuden sukupolven masennuslääkkeet, siis nämä serotoniinin takaisinoton estäjät, niin SSRI-lääkkeet, niin kuin ne on niin kuin tämmöinen ehdoton ratkaisu siihen, että niin kuin, nyt tämä homma on hoidettu näillä. Mutta sitten nyttemmin on tultu siihen tulokseen, että niiden vaikutus on jossain määrin tehokas niin kuin kaikkein vaikeimmissa masennustapauksissa, mutta niissä kaikkein yleisimmissä eli lievissä ja keskivaikeissa masennustapauksissa se on aika vähäinen. Ja silloin kun se toimii, niin se perustuu aika paljon justiin tähän lumelääke- eli placebo-efektiin. Tuohon liittyy olennaisesti tämmöinen uusi tutkimus, se oli 2021 vissiin, eli mä en miten tämä nyt kääntäisi lennossa, mutta englanniksi Evolutionary Theory and the Treatment of Depression. It is all about the squids and the sea bass. Eli siinä oli tutkittu jotain meriahventa ja näitä kalmareita ilmeisesti, ja siitä oli saatu tämmöinen käsitys, että jos ne on haavoittuneita, ne vetäytyy pois siitä ympäristössä suojatakseen itseänsä, tavallaan saadakseen paremman mahdollisuuden selviytymiseen. Ja siitä on vedetty kaiketi analogia siihen. Niin menee ikään kuin parantelemaan. Niin, parantamaan nuolemaan haavoja juuri. Niin ehkäpä psyykkisesti, siis tämän uusimman tutkimuksen tai skenaarion mallin mukaan, niin jos ihminen on masentunut evoluutiopsykologisesti, ajatellaan vaikka luolamiesaikana, esihistoriallisen aikana, niin on tullut joku tragedia, on vaikka koko perhe on mennyt jossain vihollisheimon hyökkäyksessä, niin sehän on semmoinen niin kuin eksistentiaalinen kriisi. Ja silloin on järkevää, että jotain on mennyt tosi pahasti vihkoon, niin silloin tavallaan vetäydytään jonnekin vaikka luolaan pohtimaan, että mitä helvettiä tapahtuu, miten mä selviän tästä. Ja ilmeisesti, mä en muista tarkkaan, miten se meni neurologisesti, mutta ilmeisesti ihmisen psyykessä ja aivojen neurologiassa ja neurokemiassa tapahtuu joku tämmöinen muutos, että semmoiselle tietylle alueelle, mitkä vastaa niin syvällisestä pohdinnasta, menee enemmän pateja, jolloin tavallaan ihminen vetäytyy ympäristöstä. Sitä ei kiinnosta mitkään sosiaaliset hommat ja tämmöiset, ja silloin tavallaan kaikki patit menee siihen, että miten mä selviän tästä. Ja sehän siis näyttää päällisinpäin ihan niin kuin masennuksen oireistolta. Ja näin ollen, kun nykyyhteiskunta tuottaa jatkuvasti sitä painetta ja stressiä, niin jos tavallaan jossain primitiivisessä ympäristössä masennus voisi tavallaan puhjeta ja mennä oman niin kuin kurssinsa läpi, ja siitä voisi selvitä toisessa päässä, kun sä oot keksinyt sen ratkaisun siihen ongelmaan, niin sehän ei tapahdu tänä päivänä, koska se ympäristö on edelleenkin täysin väärä. Se tuottaa jatkuvasti lisää painetta. Se on peli, mitä sä et voi voittaa. Niin ehkäpä se selittää sitä kroonistakin masennusta ja sen yleistymistä. Se on ihan selvä asia mun mielestä, että se on nimenomaan ympäröivät olosuhteet, jotka sitä tuottaa. Niin. Että moderni maailma on oikeastaan sellainen miljöö, jossa on ihme, jos joku voi olla masentumatta edes ajoittain. Mutta tämä on hyvä pointti. Joku filosofi tai suurmies tai sanoikin, että jos olet tavallaan terve sairaassa yhteiskunnassa, niin se on ikään kuin huono merkki, että on adaptoitunut siihen. Ehkäpä tästä tulee mieleen se joku karhu, mikä oli ollut eläintarhassa pienessä aitauksessa. Ja se oli päästetty Siberiassa. Mä oon nähnyt videon siitä muistaakseni, se on aika karun näköistä hommaa. Niin tämä sama karhu, mikä on siis ollut eläintarhassa, eli eläinvankilassa, niin se päästettiin vapaaksi, niin se on ihan siis jossain luonnossa, jossain helvetin Siberiassa, niin kiertää semmoista muutaman metrin rundia uudestaan, koska se vankila on jo sen päässä. Pään sisällä, kyllä. Niin siitä ei todennäköisesti ehkä ikinä pääse pois. Ja se on ihan selvä, että
villieläimillä, jotka elää eläintarhoissa, niin niillä on ihan vastaavia depressio-oireita kuin sitten nykyihmisillä. Aivan. Mä itse asiassa kuulin joskus, ehkä 15 vuotta sitten, en ole tarkistanut, mutta tämä voi hyvin olla totta, kuulostaa loogiselta, että kuulemma lehmätkin kärsivät, siis nämä lypsylehmät ja muut, kärsii siis niin pahasta depressiosta, että ei meinaa tulla maitoa. Että se on näin paha, niin jossain tapauksessa lehmille syötetään masennuslääkkeitä, jotta saadaan pidettyä se maidon tuotanto helvettisoikoon käynnissä. Niin tässä on edelleenkin se pääongelma, että nykyihminen on täysin kyvytön katsomaan poispäin siitä tilanteesta, katsomaan siihen mustaan peiliin, mikä on ihmiskunta itse. Ja näin ollen, ehkäpä niin kuin, psykedeelliset lääkkeet, esimerkiksi psilosybiini ja ketamiinihan ei ole siis varsinaisesti suoraan psykedeeli, mutta ketamiinin vaikutus kaiketi on se, joka käytettiin siis eläinten nukutuslääkkeiden, muun muassa hevosella, joka katkaisee ilmeisesti ihmisen psyykestä yhteyden kehoon. Eli sua voidaan saada käsi irti, kun sä oot ketamiinissa, siis ketamiinin vaikutuksen alasena, joka siis estää sen, että sä et tajua sitä kipua, kun sä et ole sun keho. Se ikään kuin tekee tämmöisen niin kuin dualistisen mielen ja ruumiin eron. Nimenomaan semmoisen totaalisen katkoksen. Ja sen pääongelmahan oli se, että ihmiset koki mystisiä kokemuksia niin ketamiinipäissään, josta siis käytettiin sairaalahoidossa. Ja sitten kun ihmiset koki niin kuin tavallaan leikkauksen jälkeen, että he on jutellut Jumalan kanssa tai jotain muuta vastaavaa, niin sitten tästä kaiketi luovuttiin. Sitten eläimillä sitä käytetään vieläkin. Mutta siis masennushoidossa kaiketi ketamiinissa se auttaa se, että se katkaisee vähäksi aikaa ne prosessit, sen ruminaation, sen märehtimisen, mikä kuuluu siihen masennukseen. Joo, niin. Se ikään kuin tekee sellaisen täydellisen pysähdyksen siinä sellaisessa kiertoliikkeessä, pääasiallisessa kiertoliikkeessa. Joo, kyllä siis niin kun, nykyään on ihan valtavirtaisissa lääketieteellisissä julkaisuissa on todella paljon artikkeleita siitä, että miten niin kuin psykedeelliset huumeet, niin kuin, miten niitä voidaan käyttää ja on käytettykin justiin niin kuin vaikeasti masentuneiden potilaiden hoidossa. Ja nyt jos ajatellaan niin kuin tätä tämänhetkistä maailman tilannetta, niin mä uskoisin, että koko paketti on tällä hetkellä liikkeessä, mutta ainakin yksi asia, mikä tämä Ukrainan sota aivan varmasti tuottaa, on se, että on näiden psykedeelien käytön yleistyminen justiin PTSD:n, siis traumaoireyhtymän hoidossa. Justiin viime loppukesästä pidettiin Puolassa iso seminaari, kansainvälinen seminaari, johon kokoontuu eri armeijan edustajia ja kansainvälisesti ja sitten psykiatreja, biologeja, kaikkia mahdollisia tutkimaan nimenomaan psilosybiinin ja LSDn käyttöä sotatrauman hoidossa. Ja tämän tyyppisiä kokoontumisia on ollut paljon muuallakin. Et mä luulen, että tämä sota varmasti saa tämän asian liikkeelle. Mä en tiedä, mitä kaikkia muita vaikutuksia sillä sodalla on, mutta tämän voi sanoa varmaan suhteellisen varmasti. Niin. Mä oon jonkun verran kanssa perehtynyt tähän ilmiöön, siis, että esimerkiksi USA ja oliko Israelin armeija on isosti tukemassa MDMA:n myös niin kuin PTSD-hoitoa ja psilosybiin ilmeisesti, tai siis nämä kaikki teknisesti ottaen tekee jonkun tämmöisen niin kuin resetin tai vastaavan irrotuksen siitä normatiivisesta märehtimissyklistä. Eli käytännössä antaa jonkunnäköisen uuden perspektiivin siihen tavallaan jumitilaan, missä ihminen on. Ja kaikki mun mielestä tämä tukee sitä samaa ongelmaa. Se resetointi, niin sehän muistuttaa sitä depression prosessia itsessään. Niin. Että masennushan on itsessään tietynlainen resetointi. Niin. Että se tavallaan niin kuin pysäyttää ihmismieleen. Se niin kuin, osoittaa, kuinka turhia hirveän monet semmoiset
arkiset hääräilemiset ja aktiviteetit ovat. Eli tässä tulee taas se, niin kuin se masentuneen selvänäköisyys. Ja nyt jos tavallaan ajattelen, että jos nyt mennään vähän eteenpäin tässä tematiikassa, niin oikeastaan ton kirjan, siis tämä kirjahan on ennen Ukkosta, niin se on ensimmäinen tämmöinen enemmän muodoltaan perinteinen esseekokoelma, jonka mä oon pitkään aikaan kirjoittanut. Et sillä ei ole niin kuin hirveän tiukkaa yhteistä teemaa. Et esimerkiksi niin kun, jos nyt vertaa vaikka mun edelliseen kirjaan tuohon Stalinin muotokuvaan, niin tää on paljon enemmän niin kun, paljon kirjavampi aihevalikoimaltaan. Mutta se varsinainen punainen lanka ja keskeinen teema, mikä tuossa kirjassa on, niin on juuri se, että pitäisi pystyä katsomaan justiin siihen, niin kuin sä sanoit, mustaan peiliin, sekä yksilötasolla että maailman tapahtumia seuratessa. Yksinkertaisesti torjua kaikki niin kuin tällainen pelastususkonto tyyppinen ajattelu, utopinen ajattelu ja teeskennellyt hyveet ja sen tyyppiset asiat. Jokinlainen semmoinen selvänäköisyyden eetos, mitä mä tuossa tavoittelen, on sellainen, mitä niin kuin sekä yksilöllisesti että kollektiivisesti tarvittaisiin juuri tällä hetkellä. Ja tästä perspektiivistä mä tuossa sitten käsittelen aika laajaakin aihenippua. Aivan, voidaan mennä eteenpäin. Tämä Torakan valtakunta oli siis ensimmäinen essee. Seuraava on siis kustantajan mietteitä, missä sä kerrot Kiuas-kustantamosta, jonka 9-vuotissynttäreitä tässä juhlitaan. Jos sä otat huomioon kaiken myllytyksen, mitä oot käynyt läpi tässä ja minkälaista on olla pienkustantamo Suomessa näiden isojen kustantojen paineessa ja siinä, että ihmiset ilmeisesti lukee vähemmän kirjoja nykyään kaiketi, niin lähtisitkö aloittamaan tätä projektia, jos palaisit aikakoneella, sanotaan vaikka 10 vuoden taakse menneisyyteen? No varmastikin lähtisin. Toisaalta toi on niin kuin silleen vaikea kysymys, koska niin kuin silloin kun mä lähdin muutaman muun ihmisen kanssa perustamaan Kiuasta, niin se tilanne oli oikeastaan jollain lailla niin kuin välttämättömyys. Mä olin siinä vaiheessa itse ilman kustantajaa ja sitten mulla oli myös sellainen fiilis, että mä en todellakaan jaksa lähteä minkään niin kuin isomman kustantajan myllyyn, niin kuin lähteä edes tarjoamaan sinne tekstejä. Se tuntui täysin turhalta ajatukselta siinäkin tapauksessa, että mut olisi otettu sellaisen talliin. Ja sitten mulla oli myös samaan aikaan paljon sellaisia kirjaideoita, siis sekä omia että muiden, mitkä mä halusin saattaa laajemman yleisön tietouteen, joten se oli siinä vaiheessa täysin luonnollinen ratkaisu. Se oli niinku se väylä, mikä siinä vaiheessa tarjoutui. Ja no, on ihan mahdoton tietenkin sanoa, että niin kuin, tekisinkö samalla lailla, jos olisin samassa tilanteessa nyt, se on puhdasta spekulaatiota, mutta ei mulla ole siinä mitään kaduttavaa. Mä katson pärjänneeni pienkustantajana varsin hyvin kaikista niistä kummallisuuksista ja hankaluuksista huolimatta, mitä mä siinä tekstissä kuvaan. Ja kyllä mä sanoisin, että tällä hetkellä se semmoinen intohimo kirjallisuuteen ja sellainen kirjallisuuden kovin kärki ja kehitys ja kaikki uskaliaimmat jutut niin keskittyy pienten ja keskisuurten kustantamien ympärille, että nämä on jotenkin niin totaalisessa stagnaatiotilassa seisovassa vedessä nämä isot lafkat. Mä en sano, etteikö niin isoilta kustantamolta tulisi hyvää kamaa joskus, mutta se on paljon enemmän poikkeus kuin sääntö.
Ehkä siinä on kanssa se, että jos ajatellaan, että sä oot aikaisemmin ollut eri kustantamoilla ja yhtäkkiä sä oot tilanteessa, missä sä oot ikään kuin yksin. Tyhjän päällä. Niin tyhjän päällä. Niin nyt kun sä pystyt kustantamaan tietysti myös omia kirjoja, niin siinähän on se hyöty, että on tämmöinen totaalinen kontrolli siihen tekemiseen. Kun taas voin kuvitella, että... Mä oon rakentanut ympärilleni sellaisen paketin, jota mä pystyn hallitsemaan. Ja se on mun mielestä poikkeuksellista. Mä oon niin kuin todella kiitollinen korkeimmille voimille, että mä oon päässyt siihen tilanteeseen, että se on nykyyhteiskunnassa ylipäätään harvinaista. Niin. Ja ehkä tämä on tavallaan... Kaikissa mahdollisissa asioissa. Niin. Ehkä tätä kautta tavallaan pääsee lähemmäs tämän, lainaan termiä Nicholas Nassim Talebilla, niin tämä antihaurauteen. Eli tavallaan pääsee semmoiseen tilaan, missä tavallaan, jos se menisi käytännössä näin, että jos joku asia on hauras, niin se saa huntua tai ottaa osumaan, niin se menee enemmän ja enemmän rikki. Joku semmoinen resilientti entiteetti tai hahmo tai ihminen, firma, niin tavallaan saa runtua, niin se kestää sen, mutta se ei muutu. Antihauras on taas tämmöinen objekti tai ihminen tai entiteetti, mikä tavallaan saa painetta, niin siitä tulee entistä kovempi. Se lujittuu sen paineen seurauksena, kyllä, joo. Niin joo. Ehkä tämmöinen prosessi tulee siitä. Joo, jos siis ehdottomasti mä tiedän siis tämän Talebin teorian ja muutenkin pidän siis Nassim Nicholas Talebia yhtenä harvoista oikeasti kiinnostavista nykyfilosofeista. Kyllä siis tämä antihauras ajatus niin kuin toteutuu tämmöisissä kuvioissa tosi hyvin. Niin. Pystyn tunnistamaan tuossa omia kokemuksiani. Niin. Jatketaan pidemmälle tästä vielä, niin sulla on tämmöinen essee kuin sensuurista, ja se on kirjoitettu puhtaaksi Tomi Antilan kanssa, kun sulla on tämä Kirjaruvio-podcast, niin se on siitä yhdestä jaksosta. Joo, se on käytännössä transkriptio, tosin niin kuin siinä on aika paljon niin kuin, stilisoitu sitä koko pakettia, mutta niin kuin, se kaikki olennainen sisältö on siitä. Se on katkelma semmoisesta useamman tunnin podcastista, joka käsitteli justiin sensuuria ja sensuurihistoriaa kirjallisuudessa. Niin. No, tutkin tätä aihetta pidemmälle, ja tämä on semmoinen kanin kolo, mutta aloitetaan nyt tällä. Eli sä kerrot siinä alussa, että sä pelkäät pahoin, että aiempaa myönteisempi suhtautuminen sensuuri on voimistumassa. Niin kansainvälisesti kuin Suomessa. Mitä sä luulet, että tämän taustalla on siis nimenomaan syvimmillään, pohjimmillaan? No hirveän vaikea sanoa, mikä sen pohjimmainen syy on, mutta on ihan selvästi nähtävissä tämä ilmiö, että kun on puhuttu tästä vasemmiston tästä woke-kulttuurista, mikä on hylännyt kaikki perinteiset ajatukset ilmaisun vapaudesta ja käytännössä hyväksynyt sensuurin ja ihmisten pois sulkemisen mielipiteiden takia, niin tavallaan siihen, kun sitten oikeisto on reagoinut siihen, niin tuntuu, että he tekevät ihan samalla tavalla. Että aika paljon, niin kun ajatellaan jotain Trumpin kannattajia Jenkeissä, niin he ei tunnu haluavan mitään niin kuin tämmöistä vapauden tilaa, vaan pikemminkin eräänlaista oikeistovokea, missä sitten kielletään kaikki tai niin kuin poistetaan julkisesta tilasta kaikki, mikä liittyy sitten niin kuin, vaikka transseksuaalisuuteen tai mihin tahansa tämmöiseen, mikä on ollut näiden vasemmistolaisten agendassa. Eli tässä on niin kuin tullut tämmöinen kulttuurisodan ilmapiiri, missä molemmat osapuolet pyrkii sensuroimaan toisiaan. Ja se porukka, joka on siinä välissä, joka on sitä mieltä, että kaikkien pitäisi saada puhua, että areenan pitäisi olla vapaa kuinka äärimmäisille näkemyksille ja niiden kamppailulle tahansa, niin niiden liikkumaala kapenee koko ajan.
Ja tästä mä olen kulttuurisesti tosi huolissani. Niin, ja kumpikin ääripuoli selvästikin vihaa näitä sentristejä, jotka on siinä keskellä tai maltillisempia yhtä intohimoisesti. Kyllä. Tai niinku että on tullut semmoinen tietty antagonismin logiikka, että jos asettuu siihen keskialueelle sillä lailla, että yrittää jotenkin objektiivisesti nähdä, että mitkä huomiot on päteviä, jos yrittää ottaa jollain lailla niin kuin laajan perspektiivin, sitten rupeaa lentämään lokaa kummalta puolelta, molemmilta puolilta. Ja se on jonkinlaista yleistä tyhmentymistä. Että ei niin kuin punnita ajatusta sinänsä, vaan tärkeintä on se, että pyritään tunnistamaan, että onko tämä puhuja nyt ystävä vai onko se vihollinen. Aivan. Tämähän oliko se nyt Carl Smithillä oli tämä ajatus just tästä politiikassa, tämä ystävä vai vihollinen? Kyllä, Carl Smithillä oli nimenomaan tämä ajatus, ja politiikkahan tietenkin perustuu sille. Siinä mun mielestä Carl Smith oli ihan oikeassa, että politiikka perustuu ystävän ja vihollisen jaolle. Mutta hän myös varoitti tästä niin kuin absoluuttisen vihollisen käsitteestä. Niin. Että jos niin kuin ajatellaan, että niin kuin joku osapuoli on absoluuttinen vihollinen, että siitä tulee jonkinlainen eräänlainen saatana. Syntipukki. Joo, tai oikeastaan sanoisin, että saatana, sellainen niin kuin, kaiken toivottavan negaatio, niin silloin ollaan jo niin kuin vähän häiriintyneessä hahmottavassa mallissa. Aivan. Ja sen nyt jokainen voi arvata, mitä siitä tulee, koska jos vastapuoli on niin kuin saatanallinen, niin sitten se on jo melkein, niin kuin, tai se onkin jo uskonnollista käyttäytymistä, jonkinnäköistä. Kyllä. Siitä tulee tällaista niin kuin uskonnollista fundamentalismia. Ja nimenomaan, kun Smith puhuu tästä ystävästä ja vihollisesta, niin hän tarkoitti nimenomaan sitä, että ystävä ja vihollinen on sellaisia, että ne pystyy myös neuvottelemaan keskenään. Että kun tämä asetelma tunnustetaan, niin se myös mahdollistaa sellaisen jonkinlaisen kommunikaation. Mutta sitten tämä tällainen äärimmäisen mustavalkoinen jako, niin se katkaisee kaiken tasapainoisen ajattelun. Aivan, eli absoluuttisen pahan kanssa ei voi neuvotella, vaan joo, nimenomaan. Itse asiassa tästä voisi mennä evoluutiopsykologiaan tavallaan, että mistä tämä tulee ylipäätään siis ihmisen sensuurin tarve. Kun eihän se todellakaan ole mikään tavallaan nykyaikana keksitty juttu tai edes keskiajalla. Ei, vaan siis ihminen on sensuroiva eläin. Siis sensuuri on meissä todella syvällä. Voit ajatella jotain tämmöistä metsästäjä-keräilijä heimoyhteisöä. Siellä jos joku esitti muita järkyttäviä näkemyksiä, tällaisia niin kuin tätä konsensusta liian radikaalisti haastavia näkemyksiä, niin ei sitä siellä kauaa katseltu. Se jätettiin se joko tapettiin tai jätettiin sen yhteisön ulkopuolelle, mikä tarkoitti käytännössä ihan sama asia. Että niin kuin joku suvaitsevaisuuden periaate tai sananvapauden periaate, niin ei ne ole mitään luonnonoikeuksia. Ainoastaan lait pystyy turvaamaan ne. Ja nimenomaan kaikki, jotka haluaa, että me voitaisiin vastaisuudessakin puhua vapaasti, niin pitäisi nimenomaan nojata tähän, että järjestäytynyt yhteiskunta ja yhteisesti tunnustelut lait on ne, jotka turvaa tällaiset vapaudet. Koska sisimmässä me ollaan kaikki sellaisia, että me oikeasti haluttaisiin tukkia jonkun turpaa aina. Minä olen, sinä olet. Kyllä mäkin tällä hetkellä, kun nyt kuuntelee vaikka joidenkin niinku suomalaisten Putin-myönteisten tyyppien puhetta, niin mulle koko ajan tulee, että jumalauta, että Hennalan vankileiri pitäisi perustaa uudestaan. Mutta niin kuin oikeasti vapaan yhteiskunnan hinta, että tällaisetkin idiootit saa puhua. Niin, ja usein se on, että poikkeustilassa ja sodassa niin pamahtaa saman tien se
sensuuri päälle ja saattaa jopa päästä hengestään, totta jos kai. puhuu väärin tai näin. Jos totta kai, mutta tässä meidän täytyy erottaa niin kuin, sodan ja rauhan tila, että joku sotasensuurihan on eri asia kuin rauhanajan sensuuri, että sotasensuuri tehdään turvallisuussyistä. Niin, se on taktinen strateginen. Se on taktinen strateginen ja siitä yleensä luovutaan siinä vaiheessa, kun rauha on julistettu. Tosin nykyään me eletään sellaisessa maailmassa, missä että rauhan ja sodan tila alkaa olla aika häilyvä. Niin, tämmöinen liminaalitila. Joo, ja et meidän on hirveän vaikea sanoa, että onko tämä sodan vai rauhan aikaa. Tämä on nimenomaan liminaalitila. Niin, matalan intensiteetin tämmöinen sisällissotalarppaus pahimmillaan tuntuu olevan niin kuin... Sekin ja on hyvin mahdollista ja jopa todennäköistä, että jonkinlainen isompi konflikti on lähitulevaisuudessa tulossa. Jostain se lähtee tavallaan pikkuhiljaa, tavallaan tulee tätä eroosiota ja tulee pikkuisia romahduksia ja loppujen lopuksi meillä on joku tämmöinen helvetin karstivajoama, mikä on sitten just se sisällissota. Sä kirjoitit kanssa... Sisällissota ja nyt puhutaan tällä hetkellä niin kuin ennustetaan myös niin kuin valtioiden välisiä sotia. Koko tämä kirjan nimi Ennen ukkosta kumpuaa nimenomaan siitä. Me eletään nimenomaan, me kuulostellaan sitä jyrinää. Niin. Mennään tuohon vähän myöhemmin tässä. Mä jatkan vielä tämmöisen, että kun säädetään sana- ja ilmaisunvapautta rajoittavia lakeja kulloisenkin poliittisen hegemonian toimesta, ei usein tajuta, että kun valta vaihtuu, näitä lakeja voi sitten se seuraava vastapuoli tai valtaan nouseva vastapuoli käyttää täysin niin kuin sumelematta näitä entisen hegemonian hallitsijoita kohtaan. Ja mä en ymmärrä tämmöistä lyhytnäköisyyttä, koska tämä on ihan kliseinen juttu. Eli tässä pitkässä juoksussa kaikki kärsii. Se on vaan kysymys siitä vuorosta, että kenen vuoro on kärsiä. Ja just nimenomaan tämä eroosio siihen koheesioon on ihan niin kuin vakava asia. Ja se on tietysti alun jenkeistähän se on tännekin valunut sitten vuosien varrella. Joo, siis tuntuu koko ajan siltä, että kun länsimainen politiikka on tällä hetkellä sellaista, että tulee yksi hallitus, sen jälkeen äänestetään sen vastapuolin valtaan, ja ne käyttää kaiken energiansa siihen, että ne pyrkii kumoamaan kaiken, mitä se edellinen vallassa oli ja on tehnyt. Tämä nyt nähdään tällä hetkellä kaikkein äärimmillään Jenkeissä, mutta sitä on nähty myös Suomessa ja näin. Ja se on jollain lailla hirvittävää, koska se tarkoittaa, että me ei edetä mihinkään, me eletään semmoista jatkuvaa heiluriliikettä. Nimenomaan. Tämä on varmasti... Kaikki polarisoituu, niin minkälainen kokonaisnäkemys alkaa käydä mahdottomaksi. Että sellainen jonkinlainen pyrkimys laajaan perspektiiviin, jonkinlaiseen objektiivisuuteen, niin se on todella hakusessa, ja niille, joilla se on, niitä ei kuunnella. Kaipataan tämmöinen, mitä mä sanoisin, tämmöinen neuvostoemigrantti Dmitri Orlov, mikä muutti Amerikkaan joskus varmaan suht kauan aikaa sitten. Hän kirjoitti semmoisen kirjan kuin Five Stages of Collapse, missä hän tarkasteli Amerikan Yhdysvaltojen mahdollista tulevaisuuden hajoamista Neuvostoliiton tyyliin, koska hän oli kokenut Neuvostoliiton romahtamisen. Joo, mä muistan, me ollaan keskusteltu tästä joskus. Joo, mutta jatka vaan. Pähkinänkuoressa oli 5 romahduksen tasoa, ja se ylin taso on jonkinnäköinen kansainvälinen finanssikriisi. Eli isojen poikien tavallaan, varmaan liittyen Wall Streetiin tai sitä isompiin kuvioihin, missä tavallaan normaali ihminen ei välttämättä tajua siitä mitään tai edes tajua sen tapahtumista. Siitä seuraava, mä pikakelaan 3. tasoon, joka muistaakseni oli poliittinen kriisi. Eli tämmöinen, että ihmisten luottamus siihen, että poliitikot pystyy hoitamaan hommansa, ajamaan kansan etuja, romuttuu. Eli se on yksi niin kuin, todella paha romahduksen taso. Mä voin kuvitella, että jossain päin maailmaa ollaan jo siellä. Ihan varmasti.
toinen taso oli sosiaalinen kriisi, eli luottamus siihen, että voi luottaa kanssaihmisiin, voi luottaa toisiin suomalaisiin rapautuu. Sitäkin on jo nähtävissä polarisaation aikana. Ja kaikista pahin oli kulttuurillinen kriisi, eli se oli se Danten Infernon syvimpiä piirejä, missä tavallaan kulttuurillinen koheesio ja pelkästään siis kaikki romahtaa, jopa ydinperhe romahtaa. Tarkoittaa jotain semmoista niin pahaa tilannetta, missä vanhemmat tappelee omien lapsien kanssa resursseista. Eli suomeksi sanottuna vanhemmat mieluummin itse syö sen viimeisen leivän ja omat lapset nääntyy. Eli tämmöinen helvetti maanpäällä. Tuollaista on nähty niin kuin lähinnä just jotenkin suurien nälähätien aikana. Ja Afrikan sisällissodissa viimeksi. Niin Dimitri Orlov sanoi hyvin, että jos joudutaan tämmöiseen tilaan, niin onko semmoisessa tilanteessa enää edes mitään järkeä yrittää selviytyä, koska se on sitten se viimeinen etappi. Sieltä ei enää nousta ylös. Mennään eteenpäin toki tästä, niin modernit puritaanit on seuraava esse. Ja no, siitä me puhuttiin itse asiassa äsken jo. Jos tavallaan toi aikaisempi liittyy myös siihen. Niin. Kyllä, joo. Mutta sanotaan näin lyhyesti, niin miten sä lyhyesti määrittelisit, että jos oli tämä alkuperäinen puritaanisuus, oliko näillä briteillä, mitkä lähti jenkkeihin, ja sitten näillä ensimmäisillä uudisraivaajan jenkkien piirissä, ja sitten tuli tämä uusi puritanismi, tämä Comstockin puritanismi. Mä nojaan tuossa oikeastaan siihen analyysiin, mikä tämmöinen amerikkalainen 1800-luvun lopun, 1900-luvun alun kirjailija H.L. Mencken teki aiheesta. Hän kirjoitti nimenomaan paljon tästä amerikkalaista puritanismista ja siitä, että miten se on säilynyt semmoisena amerikkalaisen kulttuurin perusjuonteena. Niin siis se alkuperäinen puritanismihan oli tosiaan sitä kalvinistista uskonnollisuutta, mikä oli näillä pyhiinvaeltaja-isillä, jotka muutti Englannista sinne uudelle mantereelle. Se on aina ollut mun mielestä jollain lailla mielenkiintoinen uskonnollinen oppi, siis puritanismi ja muut tämmöiset niin kuin kalvinismin jyrkät muodot. Se oli tällainen, se oli eräänlainen niin kuin semmoinen paluu semmoiseen ehkä niin kuin jopa niin kuin esihistorialliseen tai mytologiseen maailmankuvaan, missä jokainen yksityiskohta merkitsee jotain. Jokainen yksityiskohta ympäristössä on jollain lailla pakko tulkita tämän uskonnollisen perspektiivin läpi. Ja heidän tapauksessaan sillä tavalla, että jokaisessa yksityiskohdassa on kyse jonkinlaista dualistisesta hyvän ja pahan kamppailusta. Aivan. Ja tämä on sellainen, vaikka tavallaan puritanismi uskonnollisena liikkeenä hävisi kokonaan 1700-luvun myötä, niin se on edelleen erittäin voimakkaasti vaikuttava ainesosa amerikkalaisessa kulttuurissa, ja se on säteillyt sieltä sitten kaikkialle muuallekin. Ja mä käsittelen siinä modernit puritaanit esseessä sitä nimenomaan siinä, että miten se näkyy tässä woke-kulttuurissa, siinä missä niinku pyritään tukemaan kaikki inhimillinen toiminta tällaiseen edistysmieliseen moraaliseen kehikkoon. Mutta mä yritän niin katsoa sitä myös laajemmalla historiallisella spektrillä. Että tällä hetkellä tämmöinen puritanismi on nimenomaan sitä nykyvasemmiston touhua, mutta ei ole mitenkään mahdotonta, että se löytäisi sitten ihan täysin vastakkaisen muodon tulevaisuudessa, koska amerikkalainen kulttuuri on sellaista, joka niin kuin säteilee kaikkialle länsimaailmaan. Ehkä siinä on tämmöinen niin kuin enantiodrominen aspekti, että tavallaan mennään tiettyyn suuntaan tosi lujaa, niin sitten putkahdetaan toisesta ääripäästä ulos. Juuri näin. Ja tämä voima-vastavoima periaate. Esimerkiksi jossain sanottiin, että tämä ihan uusi sukupolvi, mä en tiedä onko se nyt X, mä en ole perillä näistä termeistä, mutta siis tämä ihan uusin sukupolvi
joku sanoi, että se on konservatiivisinta 100 vuoteen, mikä tavallaan kuulostaisi nimenomaan siltä, mitä tässä koko ajan odottanutkin, että tavallaan tämmöinen järjetön paine tiettyyn suuntaan aiheuttaa sen vastavoiman, ja ehkäpä voidaan ajatella, että Trumpin valinta toisen kerran presidentiksi saattaa olla pitkälti nimenomaan tämän liikkeen tahatonta ansiota. Joo, siis osittain varmasti onkin. Ja se, mitä mä nyt tässä niin kuin itse niin kuin, pelkään ja aavistelen, on justiin se, että niin kun tulee jonkinlainen tällainen oikeistovoken muoto. Eli tämä liike, joka alkoi protestina sitä äärimmäistä tiukkapipoisuutta vastaan, niin kehittää sitten oman tiukkapipoisuuden muotonsa. No se jää nähtäväksi, mutta niin kauan kun me ei nähdä näitä puritaanisen ajattelun jäykkiä dualistisia malleja, niin me helposti pysytään niiden vankina. Nimenomaan. Mulla on tämmöinen pointti tässä, että voiko tämä puritanismin taipumus tukahduttaa ihmisen luonnolliset impulssit, vaikkapa se seksuaalisuus, johtaa siihen, että nämä tukahdutetut piirteet ilmenevät haitallisena käytösmalleina, kuten noitavainona tai nykyajan cancel-kulttuurina. Joo, jos totta kai kyse on justiin siitä, että se sellainen tietty äärimmäinen kireys johtaa siihen, että niitä varaventtiilejä tulee merkillisiin paikkoihin. Niin, nimenomaan, että tavallaan eihän paine katoa minnekään. Ja mä muistan, että mä olin erään psykologin luennolla joskus vuosi sitten suunnilleen, niin hän puhuu siitä, että ihmisen vieteistä, että tavallaan seksuaalisuus on vietti. Se on jotain semmoista tavallaan, mitä voidaan tukahduttaa, mutta sitten se purkautuu mitä hämärimpinä ilmiöinä, joista tukahdutaan tarpeeksi. Mutta hän sanoi myös, että hän on siis entinen vankilapsykiatri muistaakseni. Hän sanoi jotenkin näin, että väkivalta taas ei ole ihmisen vietti, mutta se on toimintamekanismi, mikä syntyy, kun tulee tarpeeksi painetta. Eli se tavallaan on valmiiksi sen ihmisen työkalupakissa. Ja totta kai, kun sitä painetta aina silloin tällöin ilmestyy, niin silloin ilmestyy myös väkivaltaa. Joo. Mutta tavallaan hän oli sitä mieltä, että tästähän pääsee hauskasti siihen yhteen niin kuin keskeiseen tekstiin, mikä tässä kirjassa on, joka käsittelee just niin väkivaltaa ja vihaa. Joo. Voidaan mennään siinä ihan just. Mulla on vielä yksi pointti tästä, että jos ajatellaan laajemmalla skaalalla, mä luulen, että me nähdään sitä just nyt, tällä hetkellä. Ja onko mahdollista, että puritanismi harjoittamaan, jos puhutaan jungilaisittain, niin varjon, tavallaan sen piilotetun pahan, sen mustan peilin, sen katsomattomuuden, sitä ei tavallaan, sinne ei katsota, niin sen varjon tukahduttaminen ja mustan peilin piilottaminen ja projisointi kaikkiin muihin, että minä olen hyvien puolella, minä olen historian oikealla puolella, te olette pahoja ihmisiä ja siellä huonolla puolella, niin johtaa yhteiskunnalliseen polarisaatioon lisääntyneiden konfliktien määrään jopa siinä, että tavallaan sitä kautta tulee, tai osasyynä tulee näitä sisällissotia. Eli onko se näin vahingollinen ilmiö? No siis ainakin se on mukana siinä, että jos nyt ajatellaan jotain sisällissotaa tai jotain tuommoisia laajoja konflikteja, niin eihän mikään tuommoinen aatteellinen virtaus yksistään synnytä sellaisia. Tai ei ne ikinä synny mistään jostain psykologisesta ilmiöstä pelkästään. Mutta että tarvii aina jonkinlaisia käytännön olosuhteita. Mutta siis tuommoiset taustavoimat on tietenkin siellä aina jylläämässä mukana, että niitä ei voi erottaa sellaisesta prosessista. Ja tuossa nyt kun ajattelee sitä puritanismia, niin siinä alkuperäisessä protestanttisessa puritanismissahan oli tämmöinen, se oli aika semmoinen sisäänpäin kääntynyt, jopa esoteerinen ajattelumalli, jossa että alkuperäinen puritaani
keskittyy nimenomaan omaan syntisyyteensä ja omaan syyllisyyteensä ja siihen loputtomaan epävarmuuteen siitä, että kuuluuko hän niihin, jotka on predestinoitu pelastukseen vai kadotukseen. Ja se oli jollain lailla pidäke. Totta kai siellä sitten oli kaikenlaisia, se purkautui välillä niin kuin noita vainoina nämä paineet ja tämmöisinä ja uskonnollisina kiistoina ja näin. Mutta tämä, mistä H.L. Mencken puhuu uuspuritanismina, niin se oli sellaista, missä tavallaan tämä tämmöinen sisäänpäin kääntyneisyys katosi ja siitä tuli tämmöistä militanttia, ulospäin suuntautunutta, niin kuin eksoteerista, sellaista, missä niin kuin osoitetaan, että nämä muut ovat niitä syntisiä. Pitää löytää koko ajan näitä ulkopuolelta näitä, joita voi syyttää ja vainota. Niin. Syntipukkeja. Syntipukkeja, juuri näin. Joo. Ja uskon, että nimenomaan tämä on tuhoisaa pitkässä juoksussa. Mennään tuohon, sulla on seuraava essee vihapuhetta. Sä kirjoitat, että 1800-luvulla länsimaalaisen kulttuurin suurin tabualue oli seksuaalisuus. Nykyään se on aggressio. Seksi on vähemmän rajoitettua kuin koskaan. Aggression sanallisiakin ilmauksia taas paheksutaan jyrkästi ja yritetään rajoittaa lain keinoin. Ja sä jatkat myöhemmin. Rauhanomaisuutemme johtuu siitä, että perusteellisesti koulutetut ja varustellut ammattilaiset hoitavat tarvittaessa väkivallan meidän puolesta. Onko tämä ulkoistaminen silti poistanut ihmisten sisäsyntystä vihaa ja väkivaltafantasioita? Ei tietenkään, ja sehän on nykyajan isoin paradoksi, että kaikkein pasifistisimmat yhteiskunnat on varustautuneet kaikkein tuhovoimaisimmin asein. Niin. Tässä on se, jos mentäisiin siihen, että tavallaan kun usein puhutaan kaikennäköisistä ilmiöistä ja länkytetään siis mediassa, valtavirrassa näistä, mutta ei harvoin mietitään niistä pohjaa, että mikä on vaikka vihan tai koston tai väkivallan taustalla, mikä on se kaikista syvin määrittäjä vaikka evoluutiopsykologisesti, niin sä oot kirjoittanut näin, että viha on yksinkertaisesti tapa ymmärtää, että jokin on rikki, että jokin on väärin. Ilman vihaa meillä ei ole oman arvon tuntoa eikä moraalista tukipintaa. Ja myöhemmin toteat, että vihalla on myös taipumus muuttua tyhjänä pyöriväksi myllyksi. Eli se, kuka miekkaan tarttuu, miekkaan hukkuu. Viha selvästikin on kaksiteräinen, siis miekka. Ja miten me voidaan välttää tämä jälkimmäinen tuhoisa vaihtoehto? No, ei mulla ole tuohon mitään absoluuttista vastausta, mutta ennen kaikkea meidän pitää tunnistaa se vihamielisyys itsessämme. Niin. Meidän pitää ymmärtää justiin se, että me ollaan... Että meidän olemukseen kuuluu viha ja aggressio. Niin. Että me ei olla mitään rationaalisia, hyväntahtoisia olentoja. Nimenomaan. Ja tosiaan tämä ei ole mikään niin kuin pelastuksen kaava, sellaisia mä en tarjoa. Mutta jos jotain ratkaisua löytyy, niin se löytyy niin kuin jonkinlaista itsetietoisuudesta. Siinä taas mennään tähän mustaan peiliin katsomiseen. Että asioita voidaan ehkä hallita paremmin, jos ne ymmärretään. Mulla oli... Sitä mä jotenkin perään kuulutan. Niin. Sen suurempaa pelastuksen oppia mulla ei ole, enkä mä halua sellaista kehittääkään. Mä uskon, että se on varmasti tärkeää tavallaan, jos ajattelee taas jungilaisen niin kuin psykologian kautta, että sitä mustan peilin käsitettä. Mä kerran haastattelin yhtä Onko nimenomaan Jungilla mustan peili? Ei, tämä musta peili on tämmöistä terminologiaa, mitä on lainannut. Aivan, se on niin kumpuaa siitä, että Junghan on puhunut varjosta sen käsitteen mä tunnen kyllä. Voitaisiin ajatella, että tavallaan se musta peili on se, missä ihminen katsoo sitä omaa varjoa, ja se on se epämieloisuus. Mä haastattelin kerran erästä amerikkalaista kaveria, niin hän oli aikaisemmassa haastattelussa sanonut näin, minkä takia mä halusin hänet haastateltavaksi muun muassa, niin hän sanoi hienosti näin, että olet paljon pahempi kuin kuvittelet olevasi, ... me kaikki olemme. Ja sitten kun lähtee tästä, niin tavallaan näiden likasten ja epätoivottujen inhottavien ilmiöiden tunnistamisesta, niin silloin ehkä tavallaan päästään siihen, että pystyy paremmin torjumaan. Ja ehkäpä tavallaan tämä jatkuva
niin kuin viha. Sublimoimaan, jalostamaan jotain tämmöistä. Niin. Eihän niitä myöskään loputtomiin voi torjua sillä lailla niin kuin työntää pois, vaan ne täytyy jotenkin niin kuin jalostaa semmoiseksi vähän paremmaksi osaksi itseään. Niin, nimenomaan. Jotenkin tälleen. Että... Nimenomaan, ja ehkä se ongelma on siinä, että tavallaan kun kaikki on niin ulkokultaista nykyyhteiskunnassa, kaikki on hyvien puolella, niin eiköhän se on nyt näin, että nämä ihmiset, jotka on olevinaan hyvien puolella, on todennäköisesti epäluotettavimpia, pahimpia mulkeroita sitten, kun tavallaan pintaa vähän raaputetaan. Ja mitä sieltä sitten löytyykään. Ja aina silloin tällä löytyy, paljastuu. Tämä on ihan selvää, että niin kuin mä kirjoitan, että nykyään kauhistellaan hirveästi, että jos joku niin kuin puhuu jostain niin kuin kertoo jostain väkivaltaisista kuvitelmistaan vaikka netissä, niin heti ruvetaan ajattelemaan, että tämä tyyppi on joku potentiaalinen kouluampuja tai joku sellainen. Mutta helvetti, niin se voi olla, mutta niin voi olla nekin, jotka häntä siitä syyttää. Niin. Että kyllä mä luotan paljon enemmän semmoiseen ihmiseen, joka puhuu aggressioistaan avoimesti, kuin sellaiseen, joka sanoo, että ei hänellä tämmöisiä ajatuksia ikinä olekaan. Niin. Oli tämmöinen John B. Calonin pahamainen hiiri-utopia-koe. Joo. Niin siinähän muistaakseni oli joku tämmöinen isompi tila, siis ihan oikeasti isokokoinen tila hiirille. Me laitettiin, oliko se nyt kolme tavallaan hiiripariskuntaa, ja nämä saa lisääntyä vapaasti tämmöisessä ihan paratiisimaisessa, muttakin tietysti synteettisessä ympäristössä, missä ei ollut mitään luontaisia saalistajia ja muita. Ja kun ne saavutti se populaatio jonkun semmoisen tietyn tason, niin sitten alkoi tapahtua jotain kummaa. Eli tapahtui tämmöinen behavioral sink-efekti, eli mikä niin kuin käytöksen romahtaminen, kai se voi sanoa näin, jossa nämä hiiret rupes listimään toisiaan. Se tuli helvetin väkivaltaisia näistä niin kuin hippihiiristä, ja ne rupes harjoittamaan kaikkea semmoista, mikä vaikuttaa joltain Orlovin 5. tason romahduksen meiningiltä. Ja loppujen lopuksi tavallaan se... Vaikka niille ei ollut tavallaan mitään ilmeistä syytä sellaiseen. Niin loppujen lopuksi se kuolleisuustaso oli joku 99,9 eli 100%, koska ne lakkas lisääntymästä ja sitten myös tavallaan söivät omia lapsia ja muita, nämä hiiret siis. Niin näin ollen, ei nyt sitä voi suoraan vetää yhtäläisen melkein ihmiseen, mutta eikä tässä ole jotain nähtävissä siihen, että tavallaan jos tulee joku tämmöinen monimutkainen evolutaarinen kytkin, tämmöinen tappokytkin jossain kohtaa, niin ilmeisesti hiirilläkin tämä koko tämän ilmiön taustalla todennäköisesti on se, että sillä pelastetaan niin kuin hiiren jatkuvuus pitkässä juoksussa, mutta tämä tavallaan tuhoutuu täysin sinne niin kuin tämmöisessä tilanteessa, missä on liikakansotus siis. Joo, siis tietenkin tämä liikakansotus on ihan selkeä faktori tossa, mutta niin kun mua on aina häirinnyt kaikki utoppiset ajatusmallit juuri sen takia, että ne ei ota huomioon ihmisen turhautumista. Niin. Tai sellaista tiettyä niin kuin, kamppailun tarvetta. Jos ymmärrät mitä ajan takaa. Siis niin kun ne pyrkii hävittämään kaikki ristiriidat, jotka loppujen lopuksi tekee meistä inhimillisiä. Nimenomaan. Mä uskon, että tämmönen, siis sekä suomalainen aivotutkija ja ruotsalainen, toinen kirja oli Aivoblues ja toinen oli, tämä suomenkielinen oli Lauri Nummenmaa, saattaa olla kirjailija. Ja hän on siis aivotutkija, käsittääkseni Pahuus-niminen kirja, missä hän käsittelee evoluutiopsykologiaa. Siis mä muistan lukeneeni sen kirjan joskus, ainakin joitain lukuja siitä. Kummassakin kirjassa muistaakseni perusteltiin tätä, että ihmisen, ja varsinkin sen Aivoblues-kirjassa, että ihmisen aivot ei ole mikään hyvinvoinnin tavoittelumekanismi, vaan se on elojäämismekanismi. No siis juuri tämä, että
ihmiselämän päämäärähän ei ole onnellisuus, vaan eloon jääminen. Niin. Ja sitten jos mennään tähän onnellisuuteen, niin William S. Burroughs sanoi hirveän hyvin aiheesta, että onnellisuus on sivutuote. Niin. Ja se ei ole mikään, mitä kohti voisi pyrkiä, vaan se on nimenomaan sivutuote siitä, että sulla on jotain muuta, Niin. jota kohti sä voit pyrkiä. Niin. Mun on pakko nyt huomauttaa tässä vaiheessa, että meillä alkaa aika loppua. Okei, joo, pikapelataan. Aika loppua kesken. Joo. Mutta tää on ollut siis järjettömän hyvä keskustelu ja meidän pitäisi tehdä tästä joku tällainen pidempi sessio joskus. Mutta mä kiitän todella paljon sua perehtyneestä haastattelusta. Me ehdittiin aika hyvin käydä tätä kirjaa läpi, mutta onneksi ei kaikkea. Joo. Et sitä tosiaan lukekaa se ja miettikää itse eteenpäin siitä. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Kiitos, tämä oli todella hyvä.